Chadam, Rahapodin jakso. Toinen jakso kesän lomien jälkeen. Tästä tämä lähtee, mutta nyt siis 3.3.8. Nyt puhutaan tänään sähkön hinnasta. Martin. No? Jos volttia vatti taistelee, kumpi voittaa? Vatti. Miksi? Siinä on enemmän tehoa. Eikö se iske kuin tuhat volttia? <laughs> se iskee about <laughs> kuin tuhat volttia, totta. Vatti on kanttuvei siinä vaiheessa ja totta, voltti vie voiton. Mutta idea on nyt se, että täällä on NS-toinen sotatalvi alkamassa. Joo. Ja kuluttajat, niin sinä, minä, muut siellä ruudun ääressä, niin hikihatussa sitten kämmenet hikoillen odottaa, että mitä ihmettä, että mikä se sähköhinta nyt ensi talvena on. Että meneekö tää tota, taas katosta läpi ja kykyttää perheellisiä kotitalouksia. Senkin edestä. Ja lopulta sitten hallituksen pitää tulla hätiin sieltä pelastaa se todella sekavalla paketilla. Viikolla, viikossa kyhätyllä <laughs> paketilla, kun yllätys oli suurenmoinen, eikä tähän ole voinut varautua millään tavalla. Joo, ja sitten paketti, se hyödyttää oikeastaan vain niitä, ketkä pitää kaikki korkeat lämpötilaa ulkona olevassa Jakutsissa. Niin, ja hmm. siis totta kai sähkön tuottajia. Joo. No, mutta joka tapauksessa, niin tota, nyt on vähän niin kuin. Me ollaan koettu se viime talven härdeli. Ja siinä oli tiettyjä syitä, että minkä takia semmoinen sähkön hinta, niin sitä uutisoitiin aamustilta. Se oli se ykkösaihe. Ei tässä maassa tapahtunut mitään muuta kuin se sähkön hinta. Joo, ei niin. Persist ei ollut niin paljon väliä kun... Ei. Säh sähkön hinta. Sähkö. Ja, ja tota, ei ketään aikaisemmin kiinnostunut sähkön hinta, hmm. mutta tota, silloin se kiinnosti. Siinä oli syitä oikeastaan taustalla, että se itse asiassa ollut sähkö, joka sen aiheutti. Se oli kaasu. Mitä? Kaasu. Mitä kaasulla sähkön kanssa käynnistä? No, no kun nämä on tämmöiset tota, eurooppalaiset sähkömarkkinat ja monessa maassa sähköä tuotetaan kaasulla. Okei. Okay. Ja sitten taas kaasu, se oli tossa, kun tuli tämä Venäjä-Ukraina-sota mm. päälle, niin ei ollut kaasua, ei ollut varastoutu tarpeeksi kaasua. Hiki hatussa kaasu hamstratti ympäri maailman ja sitä ei oikeastaan pystytty, vaikka sä hamstrattua sen, niin sitä ei pystytty niin siirtämään niihin kaasuverkkoihin ja kaiken näköistä pullonkaulaa ja tota, vakuusvaatimusta ja ties mitä, mutta se kaasu oli se perimäinen tekijä, joka aiheutti tämän härdeli. No siihen nyt sitten hyvä uutinen. Kuulemma eurooppalaiset kaasuvarastot päinvastoin, kuin oletettiin, niin on saatu täytettyä nyt kaasutankkereilla ihan peripintaan. Eli eurooppalaiset kaasuvarastot on nyt täynnä. Okei, okay, box. eli nyt se ei pitäisi olla se ongelma tässä. Ei. No sitten Suomessa totta kai, Suomessa ei ole samanlaisia massiivisia vesivarastoja kuin esimerkiksi Norjassa. Mm -hmm. Ja meillä oli yksi semmoinen niin iso assetti, jota oltiin rakentamassa täyttä häkäätä. Oltiin rakentamassa viimeistä 15 vuotta, Olkiluoto kolmonen. Mutta se ei ollut viime talvena oikein valmis vielä. Ja se, tota, se ärsyttävästi se vaan myöhästyi ja myöhästyi siinä loppumetreilläkin sitten. Et sitä koe mutta se ei oikeasti se ei ollut siellä auttamassa sen sydän talvella kovimman sähkökulutuksen aikana. Niin, sen 1600 megawatti tehon EDESTÄ. Ei ollut käynnissä. Tänä talvena on. Mu eli voi olla box, Eli tämäkin näyttää paljon paremmalta Joo. kuin viime talvi. Eikä siinä vielä kaikki. EI. ei tota. no, Sitten oli esimerkiksi se, että Suomen sähkön kulutus on aika pitkälti nojanut tähän tuontiin ja ei mihin tahansa tuontiin. Mm. Itätuontiin. Mm. Eli Venäjällä, venäläisillä. Sosnovi, Bori, ydinvoimalolla ja muilla kivihiilivoimalla, mitä ikinä siellä onkaan, hmm. on tuotettu paljon sähköä sitä tuotu rajan yli Suomeen. Jaa. Mutta se on nyt ollut niin kuin tässä kohta kaksi vuotta täysin kiinni ne piuhat siellä. Joo, piuhat on leikattu poikki. Okei. Okay. Eli siihen, siihen tota, boksiin nyt ei minkäännäköistä pukimerkki laiteta tässä. Ei. Ensi talven osalta. No sitten tota, kaikki muistaa nämä uutisoinnit, että oli kaiken näköisiä sähkösoppareita, ne oli ehkä vääriä sähkösoppareita siihen ajan hetkeen. Hmm kun tuli näitä piikkihintoja. Ja mä poimin yhden uutisen viime talvelta, se oli Selänteen mökki kirkkonummella. Joo. Tai mä tiedän, voiko mökistä, se oli enemmänkin Ranchi tai hasien tai jotain muuta, 604. No se on sellainen hmm. metsästysmökki oikeastaan. Joo. Met metsästysmökki. Niin, minne mennään niinku kavereiden kanssa juopottelemaan. Kyllä. No, mutta... ja, ja, sitten joku tulee ja ajaa bulldozerilla sisällä niin kuin kaikki tyhjät pullot yhteen nurkkaan ja painepesurilla loput. No sitä uutisoitiin viime talvena, että selänteeltä taisi olla tammikuussa mökin sähkölasku yli 5 donitsia eli tuhatta euroa. Niin. Siitä suurin osa oli sitä sähköenergiaa, joo. mutta siinä oli pikkusen totta kai sitä siirtoakin No, Vajalla siirtoa, joo. Mutta tämä vaan kertoo näistä kohtaloista, että kun asiat on väärin, hinta pompsahtaa, niin, niin mitä tuhoa se oikeasti voi lompakossa aiheuttaa. Joo, ja siis selkeyden vuoksi, niin, niin tota siellä, siellä kyseisessä niin metsästysmerkissä käytiin kerran viikossa, eli siellä ei ollut mitkään vesihanat päällä tai, tai tällaista. Siellä oli tyhjennetty kaikki altaat, siis uimaaltaat, on muut. Kaikki on niin kuin, laitettu kiinni ja sitten se lämpötila pidettiin sellaisessa mukavassa 15 asteessa. Ja silti siis tällainen, tällainen tajuta sähkölasku, käsittääkseni ei ole ihan selvinnyt, että mistä tosta tämä johtuu. Että, että, siltikään, että vaikka oli siis oli vähän isompi metsästysmökki, mutta siitä huolimatta, niin, niin tota, kuulostaa vähän, siltikin vähän hurjalta. No, se tarkoittaa sitä, että jokaisen meistä kannattaa nyt viimeistään kaivaa se suureuslasi esiin mm. ja tutkia vähän sitä omaa sähkönkulutusta. Joo. Mistä se koostuu? Joo. Mikä sen aiheuttaa? Joo. Ja miten se vaihtelee tässä nyt vaikka niin kuin vuoden läpi? Joo. Mutta jos jatketaan vielä sitä tick the box -juttua, niin, niin nyt sitten uusiutuvaa. Sitä on tuo tehty lisää viime vuonna. Viime vuonna, siis tähän vuoteen tultaessa niin, niin Suomessa on noin 5500 megawattitunnin edestä niin tuulivoimalaa. Kapasiteetti, jos Kapasiteetti, tuulee. niin, niin just Jos tuulee optimaalisesti ympäri Suomen, niin sitä, sitä, kapasiteettia se vähän päälle 5500 megawattituntia. No sehän on enemmän kuin kolme uutta tuommoista olkiluutta kolme voimalaa. Niin on, mutta se on jos tuulee. Eli ilmastonmuutos, jos se tuo lisää tuulia tänne, niin tick the box, niinkö? No periaatteessa näin, mutta se, se ehkä se merkittävin huomio tässä oli se, että sitä kapasiteettia lisääntyi 75 prosentilla viime vuoden aikana. Eli siis 2 500 MWh edestä rakennettiin tai valmistui uutta tuulivoimalaa viime vuonna. Ja tänä vuonna äh, pitäisi valmistua 1000 megawattitunnin edestä ja suunnilleen sillä tahdella mennään nyt sitten tästä eteenpäin. Niin, et viime vuosi oli oikeastaan ennätysvuosi tässä tuulivoimassa, silloin Kyllä. tuli uutta tuulivoimalaa liukuhinnalta. Kyllä, ja nyt se kapasiteetti on siis tuplannut, tupla, sitä on tuplattu. Joo. Siis viime vuonna tähän vuoteen mennessä ja siis tähän vuoteen tultaessa niin, niin, niin tota sitä kapasiteettia noin 75 prosenttia enemmän. Eli se tarkoittaa, että nyt ne on siellä propellerit pyörimässä, eli, eli siinä mielessä tulivoimaa on hoitanut hommansa. Okei, okay, eli box. lisätään uusi boksi tick the box. Joo. Just näin. Ja sitten tota, tässä kesän aikana oli, oli tota, äh, sitten tullaan niin kuin aurinkovoimalaan. Ja, ja kesän aikana oli juttua siitä, että Fingridin verkkoon on ilmoitettu tai kysytty lupaa saada liittää tällaisia, niin kuin, ei, ei aurinkovoimaloita, vaan siis vähän tällaisia teollisempia aurinkovoimaloita. Eli, eli muun tota, muassa mm. valtio on että hei, että nämä 0,7 prosentin ää, turvesoista, se 0,7 prosenttia, mitä on käytetty energiantuotantoon, niin se on siltikin tuhansia hehtaareja, niin, niin tota, niit, niihin voisi laittaa rakentaa aurinkovoimaloita. No, sehän on ihan järkevää, koska jos nyt miettii sitä, että turpen käyttö mm. se lopetettiin Suomessa päätöksellä pari vuotta sitten mm. kuin seinään. Kyllä. Ja sitten aurinkovoimapuisto, puisto, niin se sopisi sellaiseen paikkaan, missä esimerkiksi ei olisi puustoa mikä haittaisi tätä. Juuri näin. Eli valmiiksi oleva aukee ja ei taida, taida semmoinen vanha turvesuo, ei se oikein juuri kasvaa mitään, että siellä olisi tota aluskasvillisuutta, mitä pitäisi vuosittain sitten poistaakaan sieltä ei. seasta. se on ihan ideaali paikka itse asiassa. Plus, että sillä on jo luvat, että se on niinku tavallaan niinku ikään kuin tuhottu. Et se, se, on niinku se alue, että se periaatteessa niin, niin se on niinku jo otettu ikään kuin käyttöön, niin nyt sitten niinku tavallaan sitä ei edes tuhota, Siihen laitetaan tosin niin kuin, ä, aurinkopaneeleita. Mutta tota, tiedätkö, miten ä, paljon tällaisia projekteja on, on, sitten soitellut Fingridille ja kysynyt, että onko tämä ok, voidaanko me rakentaa tällainen? Kun sä kysyt noin, niin varmaan aika paljon. No aika paljon. Eli tota, jos Olkiluotto 3 on 1600 megawattituntia se kapasiteetti, kun se hyrrää sillä niin kuin sopivasti, Joo. ei punaisella, mutta sillä tavalla, että niin kuin, ihan ok vauhdilla, niin kuin, näin, ja sitten sitä tuulivoimaa, maksimikapasiteettia on nostettu nyt sitten puoleen, viiteen ja puoleen tuhanteen megawattituntiin, niin näitä projekteja, joista nyt ei siis missään tapauksessa kaikki toteudu, mutta siis tällaisia projekteja, jotka on jo kuitenkin ollut sillä asteella, että ollaan soitettu sinne Fingridille ja sanottu, että hei, että olisiko tämä ok, niin kuin tällaisia aurinkovoimalla projekteja, niin niitä on 72 000 megawattitunnin edestä. 72 000 megawattun edestä. Niin. Siis ihan massiivinen määrä. Siis ihan niin kuin sillä lailla että oksat pois. Okei. Musta tämä on hieno juttu. Mutta myöskin niin kuin ilme, mun mielestä niin kuin tämä haiskahtaa vähän silleen, että raapodia on kuunneltu ja tota, kohta uutisoidaan äh, sellaisesta, että, tota, että tota, äh, Itämeren halki, Suomen Rannikolta Saksaan vedetään sellainen bussin-paksuinen. Äh, kaapeli, jolla me pelastetaan maailma. Ei ole enää reiden paksuna. Ei ole enää se ei riitä. Okei. Okay. Vaan bussin kaapeli, jolla pelastetaan maailma siksi, että niin kuin me tiedetään, niin, niin saksalaisilla on, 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 vähän ongelmia ydinvoiman kanssa, niin ne onhan on sulkenut kaikki ydinvoimalat ja siellä hyrrää muun muassa yksi uniperin kivihiilivoimala, joka saastuttaa enemmän kuin koko Suomi vuoden aikana. Se yksi kivihiilivoimala sastuttaa enemmän kuin sinä ja minä ja kaikki 5,5 miljoonaa muuta suomalaista. No, on aika monen voimala. Niin vuodessa. Niin nyt tonne noin Itämeren halki, bussin kokoinen paksuinen kaapeli. Venäläisillä sukeltajilla on sitten hommaa niin miettiä, että miten se saa poikki. Eli siis sen takia se on sen, sen kokoinen. Mutta joka tapauksessa. Ja, ja mieti, mikä vientituote. Meillä on me, Vihreätä aurinkosähköä. Vihreätä aurinkosähköä. Ja se, se vienti menee, vaikka on jäitä tai ei ole jäitä tai niin sotakäynnistä tai ihan mitä vaan, niin se, se, sehän vaan menee sinne. Ja, ja, tota, ja me, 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 meillä tikittää niin kuin vienti, kun vaihtotase on kiihtyvään tahtiin ollut negatiivinen viimeisen 15 vuoden aikana, niin tässä saadaan sellainen lisää vientiä, joka niin kuin hilaa sen vaihtotaseen omalta osaltaan enemmän niin kuin plussan puolelle. Joo. Eli, eli Kaik tota... Kaikki mitä sä sanot kuulostaa järkevältä, hyvältä. Ei Eikä muuta no. kuin sitten tota, turvessa on täyteen näitä aurinkovoimapuistoja avot. Kyllä, mutta. Mutta siinä on pikku vai? No siinä on mutta. Se tavallaan tämä iso kaapeli sinne Itämeren aliin, niin, se oli, se oli niin kuin, sehän liittyy tällaiseen sähkön siirtoon. Ja sähkön siirto, siirrosta alkaa tulee bullonkaula. Eli, eli tota noin, niin, tämä verkosto, mikä meillä on, meillä on tällaisia isoja, vo, isoja piuhoja, jotka menee, tiedättekö te metsän halki, erämaan metsän halki, niin siellä on sellainen niin kuin sata kuin niin metriä se on se leveä kantaverkkoyhtiö Fingridin isot piuhat menee siellä kyllä. Joo. Ja sitten tota, nämä piuhat niin pienenee ja pienenee ja pienenee, kunnes ne tulee sitten sun se yksi pieni rimpola tulee sitten siihen sun omakotitalon kylkeen. Niin tämä niinku kantokapasiteetti alkaa olla, niinku siitä alkaa muodostua pullonkaula ja nyt, nyt arviolta, niin, niin tota siihen pitäisi investoida miljardeja tietenkin. Siihenkin pitää ilmaista, investoida miljardeja, koska äsken piti investoida miljardeja pelkästään sen takia, että Suomessa oli paljon ilmajohtoja. Niin. Ne piti kaivaa maan sisään, no, mu mutta, mutta nyt ei kaivettu siis tarpeeksi paksua johtoa maan sisään. Tämäkin olisi saatu hoidettua siinä samalla, vaan tästä tämä tulee niinku ekstraana, niinkö? No ehkä ne maan sisään vedetyt piuhat on ihan niinku ok, koska se on sitten niinku loppupäätä siitä verkostosta. Mutta nämä isot kantaverkot, niin ni niissä alkaa olla... Niinku kapasiteetti vähän niin kuin täynnä. Ja sitten kun sitä tulevoimalaa ei voi rakentaa ihan ympäri niin joka paikkaan, niin, niin tota, vaan se, ne tuuliolosuhteet on niin kuin ra, niin kuin merkittävässä asemassa, niin totta kai siellä, siellä sitten alkaa niin kuin sitä kapasiteettia, se siirtokapasiteetti vähän niin kuin <hyskii> Ja, ja, tota, ja, ja näin, mutta että siis nämä kaivetut, maahan kaivetut systeemit on niin kuin herran lykkä, että meillä on, me ollaan tehty se, koska siinä on kuitenkin vedetty uutta kaapeliä ja vähän niin kuin parempaa kuin mitä siellä oli. Et siinä mielessä niin, niin se, on, se, on, ollut siis oikea lottavoitto suomalaisille. Mutta tota, tämä kantaverkon kapasiteetti on vähän niin kuin siinä yskimään päin. Ni, niin, mä näin, että pelkästään se tämä Suomen sisäinen kantaverkko vaatisi joku neljä miljardia investointi seuraa kymmenen vuoden aikana, Joo. mikä kuulostaa aika isolta, ja eihän se nyt tule kuin manna taivalta se neljä miljardia, että kyllä se loppukäyttäjä maksaa sitten loppupeleissä tämän, nämä investoinnit täällä. Kyllä. ja, ja sitten Tähän tota, on toisaalta niin kuin ratkaisuna myöskin se, että sitä, niin kuin, mihin tämä niin kuin uusiutuva energiakin auttaa, että niin hajautettua niin energian sähkön tuotantoa. Et, et se tarkoittaa sitä, että meillä on yksi sellainen jumalaton 100 000 megawattitunnin äh, voimalla jossain keskellä Suomea ja sieltä pitäisi sit siirtää sitä niinku tulkotonta määrää sähköä joka puolelle Suomea, vaan, vaan tota, tämä uusiutuva varsinkin, niin näitä tuulivoimalaita on vähän siellä täällä ja tuolla, niin se niinku, vähän niinku hajauttaa sitä pullonkaulojen syntyä. Mutta siitäkin huolimatta, niin tuohon pitäisi satsata ihan hemetisti. Mutta taas päästään takaisin siihen, että nyt kun me nyt näitä verkkoja muutenkin vedetään täällä, niin oikeasti, jos, jos me kannetaan huolta niin tästä niin ilmastokriisistä, se on muusta, niin nämä on jotenkin taas, niillä, niin on, niillä sellainen niin aivon kokoinen aivopiero päässä tällä hetkellä tämän, tämän niin sähkön ja energiantuotannon osalta, niin hyödynnetään sitä, vedetään se kaapeli sinne. Eikö niin? niin että jos ne on niin ujoa, että he itse halua vetää kaapeli, Ei. niin vedetään me se heille. Ved, vedetään me se heille ja todetaan, että tähän nää voitte kytkeä kaikki, kaikki niin kuin mahdolliset eh, hilavitkuttimet ja renselit, ehkä vedetään siitä, se haarautu siellä Itämeren pohjalla niin haarautuisin moneen kohtaan, niin me saadaan se moneen kohtaan heidän kantaverkkoon kytkettyä kiinni ja sitten se saks saksalaiset on niin kuin meidän armoilla ja tota, me rakennetaan tänne tällainen niin kuin jäätävä eh, hajautettu sähköntuotantopuisto tästä su koko Suomesta ja me saadaan tällainen niin kuin aivan järkyttävän hyvä vientituote, joka ei tarvitse, niin kuin, joka siirtokulut on siis niin kuin next to nothing sen jälkeen, kun ne on, se kaapeli on siellä. Ja sitten eduskunnassa on sellainen main switch, ja me uhataan saksalaisia, että tämä käännetään tässä, tota, jos, et, et, te, äänestä EU-sta, miten me halutaan, niinkö? Me todetaan se, no, <laughs> siis mä olin ajatellut, että todetaan se, että se, niin se uniperkauppa, niin se, sehän nyt perutaan nyt, kun te tekee niin tolkottomasti voittoa siellä, seivataan vähän Fortomin niin kasvoja, ja, ja tota, väännetään sitten niin kuin vähän pienemmälle ja vähän pienemmälle, kunnes se suostuu niin kuin meidän ehtoihin ja otetaan, otetaan vähän niin kuin himaan päin siitä, kömmähdyksestä, mm. esimerkiksi. Mutta jotta tämä ei menisi tämmöiseksi niinku high-fly-keskusteluksi, mikä menee puolelta kansalta ohi hilseen. Meistä puhumattakaan. Meistä puhumatta, emme itsekään ymmärrä, mistä ei, me puhutaan tästä. Ei, suu vaan käy, mutta, Kyllä. mutta kukaan mutta, ei ole ratin takana. Käydään nyt semmoinen sähkön, hinnan ja kulutuksen lyhyt oppimäärä tässä läpi ja sen jälkeen katsotaan, mitä tämmöisiä sähkösopimustyyppejä Suomessa löytyy ja mikä niistä olisi paras. Yes. Eli tota, tiedätte varmaan, että on puhuttu nyt volttia, wattia ja niin poispäin. Joo. Mutta tota, oikeastaan käyttäjälle Suomessa, kotitalouskäyttäjälle, se on se tota, se watti, mikä tässä erityisesti merkkaa. Joo. Ja helppo esimerkki, vaikka imuri. Imuri saattaa jopa lukea, mikä on se maksimiteho, mm. monta wattia se imuri käyttää. Esimerkki semmoinen imuri, mikä olisi vaikka 000-wattinen imuri. Joo. Jos sillä imuroi tunnin tuhannella wattilla, eli mm. se on yksi kilowatti, niin on käyttänyt yhden kilowatin verran energiaa. Ja, tunnin aikana. Niin, tunnin aikana sitten. Eli jos olisi vain puoli tuntia imuroon, se olisi puoli kilowattia loogisesti. Ja tämmöinen yksi kilowattitunti maksaa tällä hetkellä, nyt jos katselin, niin noin kahdeksan senttiä. Se on semmoinen jämpti hinta. Eli se on se, tämä sähkön hinta, mistä puhutaan. Se on se sähköenergian hinta, noin kahdeksan senttiä tässä esimerkissä. Se on, mitataan siis kilowattitunnissa. Joo. Ja se kilowattitunti on 1000 Wattia. Kyllä. Ja sitten sähkölaskulla tästä, että se voit käyttää sitä sähköä, että se tuodaan siihen sun töpseliin asti se sähkö. Mm. Sitä peritään myös sähkön siirtohintaa, joka on toinen erä sähkölaskulla. Mm. Ja siellä on myös sähköveroja mukana. Se sähkösiirto maksaa tätä nykyään ehkä sen toisen kahdeksan senttiä ainakin siihen. Eli kokonaan se sun imuroima sähkö, niin se on sitten tupla tästä. Mutta tosi usein puhutaan vaan tästä sähköenergiasta, eli siitä sun käyttämästä sähköstä, ja jätetään tämä siirto vähän niin huomiotta. Mutta se siirtohinta on, on, vakaa ja, ja sähköhinta on. Kyllä, se siirtohinta ei riipu mistään muusta kuin siitä käytetystä energiamäärästä. Niin. eli tota, miten paljon energiaa on siirretty. Niin. Eli totta kai, mitä Enemmän sä pystyt säästää energiaa, sen parempi. Sun ei tarvii maksaa ei energiasta eikä siitä siirrosta. Mutta leikitään nyt näin, että sä tiedät tänne esimerkkiä, että tota, imuroit tunni, niin tota se suurin piirtein sulle kustantaa. Mm. Mutta totta kai, aina kun energiasta ää, ja sähköstä uutisista kerrotaan, niin silloin pörssissä on jotain räjähtänyt. Joo. Ja sähköpörssissä nimittäin. Se se, se tota, sähkön aina niin, välillä. Se sähkön hinta on saattanut jo pikki tuntina pomppaa vaikka kymmenkertaiseksi. Joo. Ja sitähän se oli vuosi sitten talvella. Ja tästähän, tätä voi ehkä vähän alustaa tai taustottaa myöskin siihen, että miksi se sähkön hinta vetelee, niin tekee sellaisia niin järkyttäviä liikkeitä. Niin sehän johtuu siitä, että sitä sähköä kun tuotetaan, niin sitä pitää myöskin kuluttaa. Eli se sähkön varastointi tällaisella niin kantaverkko kantaverkkoskaalalla, niin sitä ei voi tunkea niin kuin, tota noin, niin, Ei Suomessa ei ole sähkövarastoja. Ei, ei, ole sellaisia se. pattereita, että pystyy pystyisit laittamaan niin tuhansia kilowattitunteja sinne niin kuin, venaamaan sitä, että sähköhinta laskee. Joten kun se sähköhinta tuotanto on päällä, siellä olkiluoto hyrisee, sitten tuulee joka puolella, tuulivoimalat on, tämän, käy täysillä, ja aurinkovoimalatkin käy täysillä ja sitä kaapelia ei vielä sinne Saksaan ole, niin se tarkoittaa sitä, että tota, se sähkö täytyy tunkea jonnekin. Ja, ja kukaan ei halua niin kuin sitä sähköä tarpeeksi paljon. Ei halua just sillä hetkellä. Just ei sillä hetkellä. just sinä hetkellä. tuntina. Joo, sinä tuntina, niin se voi käydä näin. Ja silloin se niin sähköhinta laskee. Ja sitten niin kuin siellä Olkiluodossa todetaan, että no vedetään niin kuin tästä kaasuhanaa vähän pienemmälle, tätä vesihöyryn määrää vähän pienemmälle ja turbiinia vähän niin kuin pienemmälle, tuotetaan vähän pienemmällä teholla sähköä. Sitten tulee tyyni ja marraskuinen päivä, jolloin on pimeätä kun faan, aurinkovoimat ei tykitä ja sitten yhtäkkiä niin, tota noin, niin, öö, sähköä ei olekaan ihan tarpeeksi, ja sitten sitä kuitenkin on pakko olla. Kaikkien valot pitää olla päällä. Jokaisena tuntina. Joo, ja, ja, tota, ja, ja näin ollen sitten niin, niin tota, se kysyntä ja sähkön hinta menee niin kuin ihan läpi katon, koska siirtokapasiteetti muista pohjoismaista, niin se, se ne, ne, nekin pullonkalat on ihan niin täysillä. Ja, ja, tota, ja, no. ja, silloin, silloin sähkön hinta nousee ihan mihin tahansa. Se no. voi olla niin kuin tunnin sisällä niin kuin Tuhat no mutta tämmöisiä pieniä häiriöitä tästä tulee koko aika. Esimerkiksi nyt, kun tätä nauhoitetaan, niin täällä on vähän tilanne päällä. Siellä on tuo olkiluoda kakkosvoimala, tuli mm. tämmöinen yllättävä käyntöhäiriö pari viikkoa pois käytöstä. Sitten oli toisessa äm, voimalassa Lovisassa oli tämmöinen vuosihuolto, se oli pois käytöstä. Okay. Suomi-Ruotsi tämmöiset siirtokaapelit, niissä oli kanssa huoltotöitä, rakennustöitä, ne oli osittain pois käytöstä. Mm. Ja sitten oli vielä hetki, että ei hirveästi tullut. Mm. Niin avot, me ollaan tilanteessa sitten... Että jos on pari häiriötä ja muuten tämmöinen vähän niin kuin epäsuotuinen luonnon ilmiöt päällä niin. tähän sähköntuotantoon, niin voi yllättäen ollakin, sitten, että tota hinta pumpsahtaa jonnekin sfääreihin hetkellisesti. Se voi olla tunti, puoli päivää, pari päivää, viikko. Sitten se taas tasottuu tämä tilanne. Mikä no, olisi ajatellut, että ne olisi voinut vähän koordinoida noita, noita tota noin huoltotoimenpiteitä, mutta ei mennä siihen. Tästä sähkön varastoinnista, niin, niin, siis all is not lost. Niin kuin hyviä varastointikeinoja on vesivoimala. Et silloin kun sähköhinta niin on tosi alhainen. Siellä pistetään luukut kiinni. Laitetaan niin kuin vesivoimalasta luukut kiinni, mitään vettä ei mene. Ja sitten kun sähköhinta taas nousee, niin tuotetaan sähkö sillä, sillä tota altaan vedellä, mitä sinne on säilytetty. Sen lisäksi on olemassa pumppuvoimalat. Eli siis periaatteessa se, että silloin kun sähköhinta on niin kuin le niin kuin periaatteessa ilmasta, niin pumpataan niinku, tajuton määrä vettä niinku, korkeammalle ja tehdään niinku, tällainen niinku, keinotekoinen vesivoimala. No, eikö se ole vesivoimala sitten? Se on vesivoimala, mutta no, se, niinku, se ei perustu mihinkään niinku, luonnolliseen niinku, jokeen se vesi veden virtaus, vaan se perustuu siihen, että silloin kun sähköihin tämä on niinku, ilmanen, pumpataan tajuton määrä niinku, vettä yhdestä paikasta, joka on alempaa, paik korkeammalle paikalle, johonkin altaaseen ja sitten se sitten kun sähköintä taas nousee, niin sitten siinä Luukut, vesi voi ja turbiini läpi siitä vaan sitten Juuri näin. Sähkö. Juuri näin. Ja, ja sitten kolmantena niin, niin on, on olemassa siis tällaisia, toki tällaisia akkuja, akkuprojekteja. Siis totta kai kaikkea, kaikkea niin kuin siis tämä sähkön ö, säilyttä, säilyttäminen, niin, niin se on niin, niin iso pihvi, niin siis kyllä näitä akkujakin mietitään. Mutta niin kuin toistaiseksi niin. No monethan sitä monet ei ha... ole niin, niin merkittävässä No Monethan on ruvennut käyttämään jo sillä tavalla, että sähköauton akku, silloin kun se on vaikka nollahintaista negatiivista pörssisähkö, imetään se sähköauto täyteen. Ja sitten vaikka päivä kaksi myöhemmin, kun sillä oikeasti on joku hinta, niin, niin pusketaan se sieltä sähköautosta takaisin verkkoon. Ja tämä on äärimmäisen hyvä esimerkki, koska sitten jos meillä on 5 miljoonaa sähköautoa ja me tehdään kaikki tämä sama liike, niin kuin, siis ei tarvitse ehkä tyhjentää sitä kokonaan, mutta jos sä oot vedät niin duunin ja takaisin autolla niin sen, sen suuntaansa, niin eihän se ole niin kuin, vielä rangen kannalta yhtään mitään, niin, niin tota, tyhjennät siitä niin kuin sun Teslasta sen kolme neljäsosaa niin sähköistä pihalle, teet vähän firkkaa siinä ja, ja, tota, ja näin. Ja tästä on itse asiassa puhuttu ja uutisoitu myöskin tästä asiasta, että että tämä on itse asiassa niin kun, äh, hajautettua <laughs> sähkön tasaus. Äh, Toihan äh, olisi hyvä juttu. Niin, mm. eikö? Lisää tämmöistä tasausvoimaa, koska, koska nämä aurinko, tuuli, ne, ne lisää sitä epätasaisuutta, joo. mitä on aikaisemmin ollut. Aikaisemmin meillä oli kivihiilivoimala ja me tiedettiin tasan tarkkaan, paljon sieltä tulee sähköä, no niin yleensä toimintavarmoisu on muuta. Nyt ja hiilidioksidia taivaalla. Tot, totta kai, siellä on nämä varjopuolet, mutta nyt kun ollaan siirtynyt vähän tämmöiseen epävakaampaa, vaikeammin ennustettavaa voimaa, niin tämmöiset tasausjutut, niin ne on silleen, tota, hajautettu se, tuotanto, se on niinku positiivinen asia, Uusi, uusiutuvaa niinku lähdettä, positiivinen asia ja, ja, tota noin, niin, ja, ja, ja sitten just tällaista niinku tasauttavaa toimintaa, niin se on niinku hyvä asia. Ja yksi, yksi niinku, tästä tasattavuudesta ja muusta niin vielä niin, niin esimerkki ja ongelma tämän, niin kuin, sähkön siirran kannalta, niin on esimerkiksi se, että nyt sitten kun näitä kivihiilivoimaloita suljetaan, Suomessa on paljon tällaista niin kuin kaukolämpöä, niin kuin hyödynnetään. Se vasta, niin, niin, totta kuin, kai, totta kai, kaupungissa aina. Että No ei oikeastaan, siis niin kuin, tämä aina on maailmalla huipputeknologiaa, jota ei, me ei jostain syystä haluta viedä minnekään muualle, Joten, joten, sitä ei myöskään viedä joku Kanada, niin niillähän on tällaiset kivihiilipolttimot siellä niin kuin pilvenpiirtäjän kellarissa, missä joku sitten lapioi sitä kivihiiltä sinne ja pitää sen talon lämpimänä. Mutta tota, Suomessa me ollaan siirtynyt nextille levelille me jo ajat sitten ja meillä on tätä kaukolämpöä ja sitä vettä, joka siellä menee, niin sitä on lämmitetty kivihiilivoimalla. Nyt kun ne suljetaan, niin sitten se siirtyy sähköksi. Sitä, sitä samaa lämmitystä tehdään sähköllä, joka tarkoittaa sitten sitä, että, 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 silloin kun siinä oli se kivihiilivoima, niin se lämmitti vettä ja sitä pystyi myöskin työntämään, niin kuin hoitaa se homma sillä. Nyt jos pitää tehdä sähköä, niin se tarkoittaa, että se sähköön siirto, siitä tulee niin kuin sähkön kulutuspiste ja sinnekin pitää vetää nyt sitten tolkottomasti kaapeleita, paksua kaapeleja, että pystyy niin se... sen yhden vastuksen siihen uimaaltaaseen, joka lämmittää sen niin sata-asteiseksi. Tarvitaanko sinne niin bussin paksusta vai reiden paksusta No mä sanoisin, että se on niin kuin mun asiantuntemuksella niin ehkä noin reiden paksuinen. Okei. Okay. Mutta tota, ja, ja, nyt tässä tulee Ville Tulkille ää, terveiset, hän, hän, kun hän on käynyt myöskin täällä puhumassa. Ydinvoimalasta. Ydinvoimalasta. Ja varsinkin tästä, joka sitten niin vastaan niin oivalsin tämän homman, että tota VTT-llä Ville Tulkki on ollut mukana suunnittelemassa tällaista kaukolämpö ydinvoimalaa. joka on siis tällainen SMR-tyyppinen, pienydinvoimala-tyyppinen pien ratkaisu, joka on kooltaan bussin kokoinen, joka laitetaan niin kuin, ö, seisomaan niin kuin pystyyn, pystyyn ö, altaaseen. Ja, ja tota, se allas on totta kai, niin kauan kuin siinä on vettä, niin se, ylivoima, se, ydinvoimala ei kuumene. Siellä ei tarvita mitään pumppuja tai kiertämistä tai mitään. Se on niin kuin porimatti. Se on tällainen niin kuin pelkistetty, yksinkertaistettu, turvallistettu niin kuin tällainen niin kuin perusmöykky ydinvoimala, joka... ottaa vedenkeitin. No, veden vedenkeitin, jonka hienous on just se, että tota, et, et se on äärimmäisen tehokas. Ydinvoimalalla hän lämmitetään vettä, siis Olkiluodassa lämmitetään vettä. Se on se, mitä siellä Olkiluodassa tehdään. Ja kun se vesi lämpää, sitten syntyy höyry ja sitten siellä on iso propelleri, joka pyörittää dynamoa, jolla sitten saadaan sitä sähköä aikaiseksi. Ja tässä niin energian siirrossa niin kun lämmitetään vettä, siihen menee niin kun energiaa, se tulee ydinvoimasta, sitten se lämmitetty vesi pyörittää jotain propelleria, niin siellä niin katoaa osa siitä energiasta vesihöyrynä taivaalle. Eli siinä niin kun se vuotaa se energiantuotanto. No siinä. totta kai, se hyötysuhde ei voi olla 100 prosenttia. Ville Tulkin, tämä kaukolämpö pieni ydinvoimala, niin sehän lämmittää sitä vettä, joka suoranaisesti käytetään sitten kaukolämmön, niin kuin, kaukolämmön syödyksi. Eli se on se lämminvesi, joka lähtee sitä suoraan niin kuin, taloyhtiöiden tota, putkia pitkin niin kuin sunkin lämmin vesihanaan. Ja, ja tota, se, se niin kuin energiahukka on niin kuin, niin kuin nolla ja, ja tota, mielikuvallisesti hänen super yksinkertaistettu ydinvoimalla, josta on poistettu kaikki turhat pyörivät härpäkkeet ja hilavitkuttimet, jotka voi mennä rikki, niin, niin, tota, niin, niin öö, siis lämmittää sen veden, joka tulee meille himaan. Ja, ja siis täl, nää, tällaisille pitää saada nyt, mitä te VTTlle kuuluu, onko näitä tilauksia jo sata, koska tota, nä, tälle pitää saada tyyppihyväksyntä, ja sitten siirt, tuoda nämä tällaiset pienydinvoimalat niin kuin asutusten läheisyyteen kaukolämpöverkoston niin kuin lämmittä, lämmittäjiksi. Se on, se on, on, on niin niin no-braineryyden asteessa, niin, niin kuin, siis se on niin kuin ihan next levelillä. Tuo kuulostaa samalta tota, Nimbyltä, eli Not in my backyard, kuin nuo tuulivoimalat. Että kuka ei halua sitä pientä, pienä oskoos ydinvoimalaan omalle takapihalle, eikä halua tuulivoimalaakaan takapihalle, mutta se on ihan jees, että ne on jonkun takapihalla. Tota, mun, vaan mun takapihalle voi, ihan ydin, sun takapihalle voi tuoda Voi sitä. tuoda 12 kappaletta sellaista, siis, siis tota, koska pointti on se, että muihin ydinvoimaloihin nähden, missä se jäädytys on se kriittinen juttu, että jos se jäädytys, kun siellä niin vesi loppuu kiertämästä syystä tai toisesta, niin se niin kore lämpenee ja sitten koko paska räjähtää ja, ja tota, sitten ihmisiä kuolee. Tämä on niin se ongelma. Niin, niin tässä, Ville Tulkin, tässä, tässä ydinvoimalassa, jota Ville Tulkikin on ollut tekemässä muiden propelipäiden kanssa VTTllä, niin kyse on siitä, että sulla on niin alla, sä kaivat niin Montun maahan. Niin se on vähän niin kuin uima-allas, on sä Montun maahan, jossa laitat niin kymmenen, niin eri materiaaleista 10 metriä paksut niin seinämät, täytät sen vedellä, se vesi ei lähde sieltä, vaikka siihen osuisi pommi. Silloin se ydinvoima lähtee <laughs> siitä, mutta no joka tapauksessa se vesi on siellä, ja kun se vesi on siellä altaassa, mihin se ydinvoima, tuota, pienreaktori on laitettu, niin se on niin, siis, ihan sama, mitä maailmassa tapahtuu se vesi ei sen ei tarvitse kiertää yhtään mihinkään. Siellä on vain nämä tota, sauvat lämmittämässä sitä vettä, that's it. Ä, tiedoksi ydinvoimaloiden viilentämisvedessä voi uida, siellä ei ole mitään säteilyä, et, et, niinku, tämä on niinku, muuten näin. Et, et kaikki nämä muiden maiden vihreät, kun maalailee pelkoja ja pelkotilaa näistä ydinvoimaloista, niin, niin tota, se on ihan bullshitia siis siinä altaassa, se tiedät, se, kun jo jo on se, jo jo. se, kuva, missä on siellä on valot päällä ja sitten siellä on näitä sauvoja, niin se voi tuida siinä altaassa. Se on ihan niin kuin ok. niin, anyways, niin, niin, tota, niin, niin tällainen ydinvoima, pienreaktori ydinvoima, näitä joka puolelle ö, Suomea, vaikka omakotitalo takapihalle ja tota, saadaan tämä meidän sähkötuotanto niin sille levelille, että me voidaan vetää se bussin paksunen kaapeli sinne Saksaan ja pelastaa maailma. Helppo plääni. Joo, mutta, mut, mutta niin kuin paljon on, on tekeillä. Okei, okay, toi on siellä pipelinessä, sitten se pumppuvoima on tosiaan pipelinessä, nämä uudet kapasiteettihommat aurinkovoimassa tulivoimassa pipelinessä, mutta nytten kuluttaja tässä ajanhetkessä, hetkessä talvitulossa pitää syöksyä sinne. Pitääkö olla huolissaan ö, sähkön ö, niin, pitääkö, syöksyä nyt sinne sähköyhtiö sivulle ja valita itselleen kaikkein paras soppari, mikä sopii just sulle, ei sun naapurille, ei sun tutulle, ei työkaverille, vaan just sulle. Mm. Ja tota, siellä on periaatteessa kolme tyyppiä näitä tota, soppareita. Kaikkein parhaiten semmoinen niin neutraalisti sä pystyt tutkimaan niitä menemään energiaviraston sivulle. Okay. Se on niin sähkönhinta.fi. Se on se paikka. Sähkönhinta.fi, se on sähkön energiaviraston hinta. kotisivu. Kyllä, Ylepitävän eli, eli kotisivu. älä missään nimessä mene tota, sähköyhtiöiden sivulle, koska sinne blingblingin joukkoon sun fokus katoaa, sä löydät varmasti väärän tyyppisiä juttuja. Ja vähän niin kuin sijoituspalveluyhtiöt, Joo. siellä kaiken näköistä värkästä jännää käppöreä ja sinne tänne ja tonne. Ja siitä hinnoittelusta jota jotain järkikään selvää. Ei, ei. pitää olla neutraali toimija, vähän niin kuin rahapori tällä sijoitusalalla sitten. oikeasti voi antaa sille kaverilta kaverille, että näin se pitää toimia. Joo. Mutta nyt hei ne kolme tyyppiä. No niin. Eli tota, kaikkiin yleisin ehkä on semmoinen toistaiseksi voimassa oleva soppari. Siinä on saattaa olla kaksi viikkoa, kuukausi, se frekvenssi, millä, Tämä niin, millä yhtiöllä on lupa muuttaa sitä. Eli se, mutta se saattaa olla, että ne ei muuta sitä, että se saattaa olla vaikka yhdestä kolmeen kuukauteen sama tai puoli vuotta sama. Mutta joka tapauksessa, eli jos et tykkää siitä, että se hinta muuttuu kovin usein, niin, niin sit se on voi sopia sulle. Eikö tämä ole aika hyvä? Siis, siis, eikö tämä varmaan sellainen, mitä kaikella on, useimmilla on? Joo, tämä toistaiseksi voimassa soppari sopparissa usein nimet, joku peruskäyttökesto, toimitusvelvollisuus, sähkö, sillä nimellä, mutta tämä on todennäköisesti kaikkein kalleen. Mitä? Tämä on todennäköisesti kaikkein kalleen. Niin, mutta siis on, siinä sanot, niin kuin, toistaiseksi voimassa oleva niin kuin perussoppari. Perussoppari, mutta siis se tarkoittaa, että se on perus halpa. voi olla niin. No, sinne on leivottu jäätävän kokoinen marginaali sen sähköyhtiön toimesta. Eihän se sähköyhtiö tiedä, milloin sä sitä sähköä käytät. Sähköyhtiölle jotkut piikkitunnit ovat kalliimpia kuin toiset. Et sun pitää niinku olettaa sitä käyttäjästä, että hei vitsi, se varmaan käyttää just silloin, kun meille se sähkö on kalleita. Niin. Mutta jos me pistetään ihan jäätävä marginaali tähän meidän soppariin, niin me ei hävitä tässä missään tilanteessa. Niin. Et se voi saunoa vaikka ilta 5 kuuden välillä joka päivä, niin siltikin me voitetaan. Niin. Se pitää varmistaa sillä tavalla tämä asia. Ja tota, näin se onnistuu. Eli se on sellainen niin lypsilehmäsoppari niin näille sähköntuottajille. On. Ja tämä on nyt todennäköisesti se, että jos et sä ole tehnyt yhtään mitään, mm. niin sulla on tämä soppari. Okei. Okay. jos sulla on joku vanha soppari, joka on joskus muuttunut, niin se on todennäköisesti muuttunut tämmöiseksi toistaiseksi voimassa olevaksi soppariksi. Sanottu, että sun ei tarvitse tehdä mitään. No ei varmasti tarvitse tehdä, eikä sähköisesti halua, että sä teet mitään. Mutta tämä on todennäköisesti kaikkein paskin, mitä on tarjolla. Meillä kun oli kiinteä vihreä sähkön öö, soppari tuolla bendellä, niin se vaihtoi joksikin muuksi. Ja siinä luki just jotain, että tämä on joku tällainen perus. Mä ajattelin, että tämä on ihan ok, että tämä on joku perus. Niin. Että tämä on niin joku perussoppari, niin tässä ei mitään niin hilavitkutinta ja, ja tota bling blingiä ja, ja tota mitään tällaista. Niin mä ajattelin, että tämä on niin varmaan ihan kohtuullinen. Jo, se on just sillä tavalla, että jos on kiinteä soppari ja se päättyy, niin sehän päättyy se. Sitä kiinteistöpari ei enää ole. Ei. Niitä soppari hintoja ei enää ole. Se päättyy johonkin ja se saattaa olla, että se pompahtaa tämmöiseen, mikä on vaikka 20 senttiä kilowattitunnin se hinta nyt. Mm. Tämmöinen toistaiseksi voimassa oleva soppari. Mm. Sun ei tarvitse tehdä mitään. Tarkoittaa sitä, niin, että... Sinä niin, sinä kirja, niin, luki siinä kirjassa. Niin, sun, totta kai. Että sähkö tulee tuutista, kunhan se vaan maksat. Ja ne hinnat jotkut aivan toiset. Siis tämä on, tää on, se on paha juttu, että sanotaan nyt vaikka vanhukset. Kun en näistä asioista ihan hirveästi ymmärrä, kun nämä on vaikeita meillekin, vaikka niin. mä yritin fokusoitua oikein, mä kävin se monta tota palvelutarjoa läpi, kävin sähköhinta, fi-palvelun läpi, kaikki läpi, käyti tunteita tässä. Niin. niin. nämä on vaikeita juttuja. Vaikka yrittää oikeasti sille, että hakee näitä eroja ja etti sitten, no jemmät sinne soppareihin, pienelle präntettyyn, tämmöiseen. Vähän niin kuin rahoituspalvelualalla. Ja, ja, Mutta siis tämä, okei, eli se tarkoittaa, mitä sä sanot mulle nyt? Niin oli se, että silloin viimeksi, kun nämä niin sähköhinnat meni niin kun katosta läpi marraskuussa, milloin ikinä se oli, ja tota, tämä minun vihreä sähköntuottaja, jonka kanssa meillä oli kiinteä soppari, niin se firma meni nurin, niin sinne tuli joku vähän ajan kuluttua, niin mulle kerrottiin, että tässä on nyt joku muu XYZ-tyyppinen niin sähköntuottaja, joka myy tällaisen perussopparin mukaan, mukaan tätä sähköä sulle. Ee, niin, tota, tämä ei välttämättä siis hyvä juttu. Ei, se on. Todella... En katsonut se... tarkalleen, että mikä se hinta siinä oli tai mitään? En mä jaksanut vertailla niitä juttuja. Siis kuka hitto nyt näitä jaksaa tehdä? Kyllä sä torpedo. Kyllä nyt, pitää nyt selvittää sitten, että et silloin kun sä maksat kuukausittain lasku sieltä, että mihin ne menee ja mihin sä oot sitoutunut. Niin, onko me sitoutunut kohan johonkin? Kun siis sanottiin, että mun ei tarvitse tehdä mitään. No joo, joo. Tämä on ihan tätä normaalia jargonia, tarkoittaa sitä, että meillä on asiat hyvin. Mm. Ja. Nyt me ollaan vaan huolissaan sit siitä, että sinä jaksat maksaa näitä uusiakin maksuja tästä eteenpäin. Siin. Mutta älä ota meihin yhteyttä, koska jos oot meihin yhteyttä, sun alkaa tämä asia kiinnostaa ja sä alat kilpailuttaa ja todennäköisesti sä päädyt johonkin toiseen, va toiseen vaihtoehtoon, mikä on meille niin hyvä. No mitä näitä toisia vaihtoehtoja on? No sen mä sanon vielä tuosta tota, toistaiseksi voimassa olevasta sopparista, että se usein itse asiassa pohjautuu sähkömarkkinahintaan viiveellä. Mutta siinä on vaan ihan törket marginaalit päällä. Okei. Okay. Että sähköyhtiöt on suojannut sen oman selustansa näihin passiivisiin asiakkaisiin sitten. Et, et okei, tehdään sinne sitten kuitenkin joku logiikka, millä sitä hintaa arvostetaan, katsotaan, mikä se on. Kerrotaan kaksi viikkoa etukäteen ää, asiakkaalle ja sitten tota muutetaan sitä, mutta se saattaa kuitenkin perustua semmoisen vaikka sähköpörssin kuukaushintoihin, futureiden kuukausihintoihin tai tämän, tämän niin, Eli sanotaan, että markkinahinta on 20 sitten siinä on leivattu se 20, 20 senttiä lisää kilowattitunnilta niin marginaaliin, sitten hinnat tippuu niin kolmeen, no ei meillä ole niin kiire, ei kiir niin kiir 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 jo. kirjoittaa alas, sitten tota, kun se on ollut kolme, niin kolmessa sentissä se hinta niin pari-kolme kuukautta, sitten todetaan, no hei, me oikeasti nyt me alennetaan tätä sun markkinahintaa tässä, mitä me käytetään, kymmeneen, niin eli sitten se 20 marginaali päälle, se edelleen 30, sitten kun tota, sähköhinta nousee, niin sitten ne juoksee. sitten ne on tosi niin kuin, samalla sekunnilla, niin ne lähtee niin nostamaan sitä hintaa sulle. No, suuri. Sitten ne kertoo sen jossain puolessa kuukautta, että niin, että tällä mennään nyt. Siis nämä on usein todella epäselvästi. Ja, Sätti... ja tällainen kuluttaja kuin minä, niin mä en mä, mä sähkölasku ihan sama. Joo. Tämä on valitettavasti se, että tämä ei ole hyvä kellekään tämä, tämä diili oikeasti. Okei, okay, no, mm. nyt sitten. No, Mikä sit on, hei, soppari. Eli se oli, mikä mulla oli? No semmoinen, mikä sul oli. Sulle kerrotaan, otetaan vaikka 12 kuukautta tai 24 kuukautta. Hmm. Riippumatta siitä, käytät sä sitä kesällä, talvella, aamulla, illalla, mihin aikaan vaan, se on aina se yksi ja sama kiinteä hinta. Sä tiedät sitä, että mitä se sähköenergia maksaa. Että jos sä imuroit sen tunnin, niin se on sama, että sä imuroit sen niin kuin nytten tai puolen vuoden päästä tai aamulla tai illalla. Niin se on sulle, joka huolehtii tästä sähköhinnasta koko aika. Niin. Niin se on hyvä. Okei. Okay. Valitettavasti nyt nämä kiinteät hinnat on ehkä tuplat mitä ne oli 2-3 vuotta sitten. Luuletko? No ne on tässä, tässä markkinatilanteessa, että vaikka oli niin monta tick niin ne on siltikin suht kalliita. Mutta ne on tähän hätään, ne on ehkä kuitenkin parempi kuin ei mitään sitten. et ei missään nimessä tätä toistaiseksi, vaan sitten niin kuin tällä hetkellä näyttäisi, että kiinteäkin olisi jo jollain tavalla fiksu diili. Totta kai ja, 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 kiinteä et, tarkoittaa, että se on kiinteä. Niin. Eli jos tämä nyt vaikka puolittu siitä, että palaisit takaisin sinne viiden sentin tasolle, ja nyt sä kiinnität sun vuodeksi sähkön 8-9 sentillä, niin, niin sitten sä maksat melkein tuplahintaa siitä. Niin. Mutta tässä, te tiedät, te... missä se niin, menee. Sä tiedät, missä se menee. Tässä korostuu se ajoitus. Niin. Eli milloin sä otat sen kiinteän. Mutta tässä oli just se, mitä tämä... Selitä mulle vaan vielä tämä, että et siis tarkoittaa sitä, että tässä kun kesällä oli, ei kun siis hetkinen, jossain vaiheessa tässä oli niin kuin sähköhinta pomppasi johonkin 70 taas. No ei, ei, se suo haittaa, koska sulla on kiinteä. Niin, niin, niin. aivan. Eli... Mutta sitten toisaalta ää, jossain vaiheessa oli niinku negatiivinen hinta. No se, sä et pysty hyötymään siitä, että sulla on kiinteä. Niin, eli se on kiinteä. Se on kiinteä. Okei. Okay. Siinä sanassa on kiinteä ja silloin, silloin mikään ulkopuolinen asia ei vaikuta siihen, paitsi jos se firma kaatuu alta, niin sen jälkeen sopparit saattaa raukea ja sitten sut siirretään jonnekin mulle sähköyhtiölle. Niin kuin jo, kävi tässä. Jo, mm. jo, ja toi, niin perussopparin alla, jossa on paljon marginaaleja. Joo, kerrotaan tässä vielä, että eli se tuli sel selväksi, että se hinta on kiinteä. Ja no se tuli selväksi, niin, että se, se, tosiaan kiinteä hinta. Niin, tämä sopii itse asiassa sähkölämmittäjälle, eli jos sun tota, rivari, omakotitalo on pääosin sähkölämmitteinen, niin silloin sun käyttö, sähkön käyttö on painottu talvikuukausille. Talvikuukausina Tota, historiallisesti niin hinnat on ollut ko paljon kovemmat kuin kesällä. Mm. Niin sä pystyt periaatteessa sitä, sitä tota, optimoimaan sillä, että et ihan sama, että tulisi vaikka niinku koko kuukausiselle pörssissä ihan törkeän kallista sähköä talvella, niin se voi haittaa, koska sulla on kiinteä. Sä pahdat läpi sillä kiinteällä hinnalla. Siitä. Ja talvella se on kalliimpaa sen takia, että sitä menee enemmän lämmitykseen ja kaikenlaiseen muuhun. Joo. Ja silloin tuulee huonommin ja on pimeämpää. No itse asiassa Talvella saattaa tuulla paremmin kuin kesällä, mutta ongelma on se, että esimerkiksi aurinko ei, ei tuota siinä. Mutta mm. mut sitten on näitä pakkaspäiviä, jotka ei tule niinku pitkään. No sitten totta kai on sitten. Joo. Eli tota, oikein ajoitettu kiinteähintainen soppari voi olla siunaus. Esimerkiksi mulla kävi aika hyvä munkki, mulla oli tämmöinen kaksivuotinen kiinteä hintainen soppari, vähän yli 5 sentillä. Se on nyt umpeutumassa. Että mä oon ihan tässä samassa junassa. Mä pähkälän ihan samoja asioita. Sen äh, takia me näistä puhutaan. No sen, sen takia me näistä puhutaan. Mutta sitten taas väärinautettu voi olla kirous. Viime talvena niin. porukka otti niitä 30 sentin kiinteä hintaisia soppareita. Niin. Ja tota, nyt ne on jumis niiden kanssa vuoden tai kaksi vuotta. Niin. Ja Eikä niistä nyt pääse eroon. Ainakaan on puhuttu, että jos ei tiedät, sä, sähköyhtiö saa jotain tämmöistä haluan pitää hyvistä asiakkastakin ja sanoa, että hei, jos saat vielä jumissa tässä, niin tota, keksitään niin. sulle joku ratkaisu. Mutta eipä semmoisesta isosti kuulunut, että tulisi. Sitten on vielä semmoinen juttu, että jos saat tämmöinen himosaunoja tai sähköauton eli sä pystyt kontrolloimaan sun sähkön käyttöä, niin niitä isoimpia juttuja, mm. mihin sä käytät sähköä, mm. niin tämä ei ole sulle välttämättä hyvä juttu. No ei välttämättä. Ei, ei, vält ei välttämättä huono, mutta ei taas se optimaalinen. Niin. Silloin sä et oikeasti tota, ota sitä hommaa hanskaan, vaan että sit sä tota, vedät sillä samalla kiinteällä hinnalla läpi koko ajan. Niin. Niin, koska se on se kiinteä hinta. <suh> Joo, mutta sitten ei. Mulla on rahapodista. Joo. Sitten on pörssisähkö. No niin. Tämä on kunnon pörssipelaajille. Ei. Ostetaan ja myydään. Joo. Paitsi, että tässä sähköhommassa tässä ei oikeastaan osteta ja myydä. Tässä vaan sitoudutaan pörssissä tapahtuvien sähköhintamuutoksen mm. viemiseksi sun laskulle. Niinpä. Eli tota, jos sä ymmärrät logiikkaa, eli, kysyntää tarjontaa, eli tiettynä ajan hetkenä kysyntää liikaa, tarjontaa liian vähän, silloin hinta pompsahtaa. Sitten taas on paljon ajanhetkiä, esimerkiksi kesällä saattaa olla pitkät ajanhetket, mm. eli tota, vaikka noita voimaloita vuosihuollossa kiinni, siltikin tätä tuotantoa on liikaa kulutukseen nähden, niin. hinta voi olla todella matala tai jopa negatiivinen. Jaa. Ja tämä pörssisähkö on oikeastaan ainoa, missä sä voit hyötyä siitä. Niin. Mutta se, myöskin, se on hyvä ymmärtää, että se voi myöskin tarkoittaa sitä, että jostain kuukaudesta tulee sitten sen viiden tonnin sähkölasku. Mä, mä luulen, että tota selänteellä oli kyllä toistaiseksi voimassa oleva soppari tuossa. Niin, että se oli niinku, se, joo. joo se oli, se oli se tot... sellainen perussoppari siis. Niin, että silloin taisi olla tota Karunaasta se oli se toimitusyhtiö, Fortum oli se, mistä toi tuli, niin siellä oli joku Fortumi toistaiseksi voimassa oleva soppari. Et tota, perussoppari. Niin, perussoppari. Niin. Mutta tämä pörssisähkö, eli tota... Mutta sä, sä, et ole puhunut... Se, se olisi vissiin mainittu siinä, siinä tota, siinä että koskevassa uutisessa. Se löytää helposti. Sä et että, Teemon kanssa varsin, niin kuin tähän liittyen viimeksi. No sanotaan, että Teemu on mökettänyt siitä asti, kun niin. saiton laskua. Onhan tämä nyt vaikka... No, kyllä minäkin mä, va... ei sen puoleen. Viisi tonnia tammikuusta, niin siinä, siinä on, siinä on sit, tota, käännetty kaikki sähköt pois helmikuussa, kun on saatu se lasku käteen. Niin. Mutta joka tapauksessa pörssisähkö. Eli nyt pitää rupea sitten seurata tuntitasolla sitä kulutusta. Mm. Hyviä appeja on esimerkiksi tämän kantaverkkoyhtiön Fingridin äpi, jonka voi lataa sinne, voi semmoisia hälytyksiä laittaa sitten. Jos haluaa tietää, milloin tätä sähköä kannattaisi käyttää. Niin. Eli nyt, nyt on tota, huomisen tiedot, ilmoitetaan aina niin kuin tuntitasolla, oliko nyt neljään mennessä iltapäivällä, että siitä voi rupeaa jo sitten katsoa, sitten, että milloin, milloin mä pistän pyykkikoneen päällä ja milloin saunassa käyn ja sähköautokin voisi lataa tuossa näin. Niin tota, sitten tulee tämmöinen Uusi, wow. aha, uusi tehtävä niin. perheelle. Kerrotaan sitten, että PlayStationin voi käynnistää ainoastaan ton tunnin <laughs> aikana. <laughs> ja <laughs> joo. ja, ja tota, niin poispäin sitten. Mutta se tarkoittaa siis sitä, että niin kuin, e, pesu, pesukone, diskikone, e, uni menevä ruokavuoka, e, niin, e, sähköauto ja se sauna, niin sinun pitäisi olla api, jolla sä saat ne käyntiin sitten, kun sä huomaat, että nyt sähköhinta laski alle 6 sentin kilowattitunnista. nyt laitetaan päälle, kaikki ne asiat, ruoka valmistuu vähän etuajassa, mm. <laughs> mutta no. tulee nyt puhtaaksi kuitenkin, kuivausrumpu pyörii no se, ja, se. A, ja, ja tota, Teslan akku täyttyy, hyvä mm. juttu, ja sitten kun, kun tota, se nousee yli sen kuuden, vedetään niin toisella apilla niin kulutus kiinni ja, ja se mm. ruokavuoka jää johonkin puoli tehen ja kuivaus joutuu sitten lopettaa niin sit sillä tavalla, että ripustaa ne niinku pyykki Joo, se kuivausrumpukin vie aika, aika hyvin sitä, niin tota ei voi tehdä ne. Totta kai, sä voit olla itse äpi, sä voit päivätasolla itse seurata tätä, niin. mutta mut sehän on niinku äärimmäisen kuormittavaa. Kyllä. Miettii koko aika sitä jotain pieniin muutoksia sähkön hinnassa, niin. että oi vitsi, uskallaanko mä pistää sen nyt jo päälle, vai pitääkö mun venää kaksi tuntia, että mä pistän sen päälle? Kaikessa joku ajastin niin. ja tota, itse hinkkaan näitä. Niin. Onneksi lisääntyvässä määrin esimerkiksi sähköautoihin löytyy vaikka jopa Fortumilla, mikä on tämmöinen tota, Uniper-pahesyhtiö, joka saattaa maksattaa näitä 6 miljardin viime vuoden laskujaan niin. kuluttajilla, mutta hekin on tuonut tämmöisen älylataus appin millä periaatteessa voidaan se appi tietää ne halvimmat hinnat ja, ja se voi sen perusteella lataa sun sähköautoa sitten optimaalisena tunteena, ei koko aika tasaisesti, vaan sillä tavalla, että jos on niinku piikkitunteja, milloin on pal paljon tota sähkö maksaa, silloin se ei lataa ollenkaan, jos se ei ole aivan pakko, ja sitten se keskittää niille vaikka yön tunneille, kun se saattaa olla halvempaa. Tiedätkö mitä? No, Sä voit lisäksi tehdä niin, että sä käytät sitä sähköautoa sun oman tal kotitalouden äh, sähkövarastona, eli sä lataat sen sähköauton, vaikka sä et ajaisi minnekään. Niin, niin no, no tuosta me puhuttiin. sähköauton, vaikka sulle ei tarvetta autolle, Sä vedät se siihen, siihen tota, talon seinään viereen, vedät niin kuin stöpselin seinään, sä lataat sitä aina, kun kun hinta on niin kuin jonkun senttimäärän alapuolella, hum, lataus päälle ja sitten, tota, sitten kun tota, sähköt nousee, niin sä vedät niin kuin kotitalouden niin sähkönkulutuksen sähkökulutuksen nollaan ja tyhjennät sitä autosta sen sähkön siihen, mä en tiedä riittääkö se poveri, joku kuunteli, jos varmaan osaa sanoa, että riittääkö se poveri uuniin tai saunaan, että ehkä se voi olla, että se, niin kuin, siinä alkaa vähän sitten valot jo värähtelee, mutta, mutta et, j, kuitenkin näinkin voi kuulemma tehdä, että sä käytät sitä sähkön, <coughs> sähköauton akkua sun niin hieman telkkarin ja valojen niin kuin päällä pitämiseen. Kyllähän se on ihan jäätävä akku, että kyllä varmaan pystyy tekemään kaikki mitä siinä kotitaloudessa pystyy tekemään. Niin, sitten. ja jos se on kerta näin, niin tota, tästä pitää tehdä tällainen niin kuin, niin kuin, kansallismielisten ihmisten niin kuin tavallaan niin kuin vakioharrastus, kun tällä, tällä, tavalla tasataan tätä sähkön ihan erkkinä niin kuin tuolla, täällä, täällä, tota, Suomessa ja, ja tota, huoltovarmuuskin nousee ihan nextille levelille, että niin kuin, et, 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 tänne Helsingin keskustaan pitää saada vähän lisää katuja, että me saadaan nämä niin kuin, sähköautot ja parkkipaikkoja, että me voidaan niin kuin, tuoda nämä meidän sähköautot tänne näin, kytkeä meidän omaan asuntoon, ne sähköpeuhat ja tällä tavalla tasata, niin kuin, tehdä tällaisen niin kuin, kansallisen niin kuin, velvoitteen, että, tota, velvollisuuden, että tota, no tasaa sinne, sitä omaa me ollaan menossa, että sähköauto pukkaa naapurustoa koko ajan, että niin. tota, et harva niitä dieselit enää ostaa. Paitsi jotain. täällä kaupungissa, katso, kun täällä on vähennetty näitä, näitä katuja ja parkkipaikkoja niin paljon, niin nyt tätä mä maistakaan ei sitten Joka, Jokainen taloyhtiö miettii tälläkin hetkellä, että pitäisikö nyt parkkipaikat varustaa sähkölatureilla ja niin poispäin. Niin, totta. Mutta mm. sitten myöskin se, että sä pystyt vetämään sen sähkön sieltä johonkin paikallisverkkoon mm. ja sieltä niinku tankata itselle sitä sähköä. Et sä käytät sitä niinku periaatteessa sinun oman auton. Niinku. No sehän me, kuluttajana me tullaan maksamaan nämä verkkouudistukset sitten, että tota, se tulee onnistua sitten. Joo, mutta mm. tämä on, tämähän on niinku merkittävä asia. Kyllä, mutta jos hei kerrotaan vielä, että kuka voittaa tässä pörssisähkössä? Joo, eli tota, jos sä haluat seurata aktiivisesti niitä hintoja, tämä voi olla sulle juttu jos sä sähköauton lataaja, kesäsähkön käyttö. kesäsähkö, se on usein tosi halpaa pörssisähköllä, mm -hmm. pois lukien pari viime päivää, mutta siinä olikin nämä jutut, mitä me käydin tässä läpi. Joo. Yösaunoja, yöllä yleensä se, tää tota, äh, sähkö on paljon halvempaa. Esimerkiksi jos teidän perheessä ei syödä illallista 6-7 aikaa, vaan se syödään ilta yhden aikaa, niin tämä voisi olla hyvä vaihtoehto. Ilta tos, yhden, et, ilta, et, ilta se yhden, yö yhden, aika. yhden aikaa. Niin. Ja tota, sitten jos sulla on tämmöinen pientuottaja, sulla on vaikka ne omat aurinkopaneelit, mm. niin tämä on oikeastaan ainoa malli, mikä sopii sulle. Eli sä, sä tota, mahdollisesti käytät, sulla on ne aurinkopaneelit katolla, sä tuotat sähköä, mutta varsinkin. Itse niin on akun sillä. No, sä voit täyttää sen, mutta, mutta joka tapauksessa on tunteja, jolloin sun tuotanto ylittää aika paljonkin mm. sun kulutuksen. Kyllä. Niin silloinhan sä myyt sen sinne verkkoon. Joo. Ja silloin sun pitää katsoa, että tota, se soppari. Sun sähköyhtiön kanssa semmoinen, että se sähköyhtiö voi ostaa ne tota sun tuotannon Joo. ja mitä se siitä maksaa, koska niin. jokaisella pörssisähkötarjoajalla ne ehdot on eri. Joku esimerkiksi ei maksa sulle, tota, niin kuin sä et voi hyväksi lukea vaikka näitä negatiivisia tunteja, että et sä maksat joka tapauksessa sitä pelkkää marginaalia siihen. Sitten taas jos sä myyt tätä tuotettua sähköä, joku ottaa siitä tietyn kokoisen välityspalkkion, mm. joku ei ota ollenkaan. Eli periaatteessa pystyt sillä spottihinnalla myydä sitä sähköä niin. sähköyhtiölle. Hirveitä eroja. Eli tämäkin on sellainen, että ei ole semmoista asiaa kuin pörssisähkö, vaan ne, niin, vaihtelee siis niin, niin, ne vaihtelee yhtiökohtaisesti. Eli sun pitää tutustua siihen, mikä näistä mahdollisesti sopisi sulle parhaiten. Eli ja, ehdot. no joo, mutta mulla olisi sellainen idea, että mä myyn sitä sähköä sille Sähkön tuottajalle niin kuin tällaisella perussopimuksella. Aah, sä haluat sen tota saman, mitä mummolle myydään sitä perussopimus. Niin. Mm. niin. No, mutta hei, jos se perussopimus oli huono, niin sitten myös vähän niin kuin varoituksen sanaa. On siellä muitakin huonoja vaihtoehtoja, koska sähköyhtiöt, ne on innostunut, nyt, ne tietää sitä, että ne suurin osa ostaa sen oman tuotannon pörssistä Joo. ja haluaa vyöryttää sen kaiken riskin asiakkaalle. Kai. Ne on tehnyt semmoisia hybridisoppareita, että kun sä meet nyt sähköyhtiöiden sivulle, niin nämä kolme perusvaihtoehtoa ei välttämättä ole se, mitä sulle ekana tyrkytetään siellä, vaan ne myy jotain hybridimallia, joku kiinteä hinta, ja sitten sä voit käytöllä vaikuttaa, se on plussaa tonne ja miinusta tänne, jos, jos pystyt niinku niitä piikkitunteja välttämään. Mutta loppupeleissä, miksi ottaa semmoista? Hmm. Eli siinä on, siinä on se ongelma, että kuinka moni perhe nyt pystyy pääsemään eroon niistä piikkitunneista. Mm. Ei ne ole piikkitunteja ihan vaan sattumalta, mm. koska kaikki herää suurin piirtein samaan aikaan, pistää kaffen valumaa samaan aikaan, katsoo telkkari illalla samaan aikaan, tekee ruokaa samaan aikaan, pesee pyykkiä samaan. samaan aikaan, saunoo samaan aikaan, niin ne on syystä piikkitunteja. Niitä on tosi vaikea päästä eroon. Et onko semmoista todennäköisyyttä, että sä muutat sun Tota, toimintaa sillä tavalla, että sä peset öö, pyykkkiä yöllä tai ruoanlaitto, mm. sun rosvo paisti, tota, <laughs> <laughs> marinoitu se uunissa aamupikkotuntteella tai jotain muuta. Niin. Siis jatkuvasti. Ja, niin. ja, ja sillä tavalla, että. Et, ja kukaan ei näistä ehtoi oikeasti tiedä, muuta kuin se yhtiö. Se on vähän niin kuin osakeindeksi-obligaatio, osakeindeksi-laina aikoinaan. Mitä näitä nyt oli? Kuulostaa, se, kuulostaa, hyvältä, mutta sitten loppupeleissä. Se on niin monimutkainen, että se on niin kuin, että tässä, tässä niin pätee siis tosissaan ihan samat periaatteet. Että, että, että jos on monimutkainen tuote, niin sinne on leivottu kaiken näköistä jännää ylimääräistä kulua joka käänteessä. Ja, ja kukaan ei ota selvää, että mitä sä loppupeleissä maksat, koska sä et oikeasti pysty laskemaan sitä auki. Jos sulla on pörssisähkö, niin sä voit katsoa niinku ruudulta että niinku jotain muuta kanavaa kautta, että missä se pörssissä huitelee. Sitten sä katso, mitä, mitä niinku seurat näistä touhuista maksamaan. Ja, ja sitten voit todentaa, että hei, hetkinen ennen, että täällä on jotain ylimääräisiä kuluja nyt mulla, että tota, et, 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 tota, niinku tarvitsisi visi tehdä jotain. Mm. Et, et, mitä monimutkaisemmaksi tulee, sitä vaikeampi selkoiseksi kuviosta tulee, ja, ja se ei ole niinku läpinäkyvää millään tavalla. Ja kun ei ole läpinäkyvää, niin shua viedään kuin pääsiäisarvista. Ja sitten nämä nimet on jotain tämmöisiä, että fiksu sähkö, vaikka oikeasti tämä on niinku tyhmä sähkö. Eli, eli tiedätkö, <laughs> niinku, et, et jos sä oot tyhmä, sä otat tämän sähkön. Tän mut, fiksu mut, niin, tää fiksu sähkö. Tai sitten on joku pörssituulisähkö tai joku tämän tyyppinen. Niin. niin. oikeasti ei se pörssissä, se sähköpörssissä, niin siellä ei ole erikseen mitään tuulisähköä. Niin. Eli tämä nyt on vaan semmoinen, tota... siellä ei segregoida ne, niin, siellä niinku on... sähköä niinku eri lähteisiin nähdään, vaan se sähkön hinta. Sähkö on sähköä siellä, kun se on pörssissä ja siellä on yksi hinta ja sillä mennään. Niin, sä yrität jotenkin viherpestä tätä. Niinku... Niin. Sähköä ja ottaa siitä isompaa marginaalia, mm. vaikka se olisi niin kuin ihan samalla tavalla tuotettu. sitten. Niin. Et siellä ei taustalta tapahdu yhtä mitä. Sitten on vielä tämmöisiä kiinteitä paketteja. Että että jos et sä niin kuin ymmärrä kilowatteja etkä yhtään mistään mitään, niin sitten sulle voidaan myydä, että hei, sähkö maksaa vaikka 40 kuussa. Mm. Mutta totta kai siellä taustalla, että sun kulutus saa olla tietyn verran. Mm. Ja sitten ehdoissa, että jos on enemmän, ne heittää sulle isomman paketin, eli se onkin vaikka 60 kuussa sen jälkeen. Ja ja näistä pakettihinnoista, kun laskee auki tämän kilowattiperusteisen hinnan, niin nämä on ehkä kaikkien kalliimpi. Vielä kalliimpi kuin se perussopimus. Niin, kyllä. Eli, eli tyhmyysjärjestyksessä tämä tämmöinen pakettihintainen voi olla jopa kaikkein tyhmimmälle. Okay. Sitten on, tulee nämä perussopparit, sitten ehkä nämä hybridimallit ja sitten nämä kolme, kaksi kliiniä, mitkä jää jälleen, kiinteähintainen soppari tai pörssisähkö. Nein. Niistä mä niin kuin liputtaisin, että niiden kahden väliltä se niin lopullinen valinta pitää tehdä. Joo. Ja sen tavallaan ymmärtää, että pörssisähkö, niin sit se, on niinku, se on se sähkön hinta, mikä se ikinä onkaan. Siellä ei ole mitään niinku, muuttujia, joten se on niinku mahdollisimman läpinäkyvä. Sitten jos siinä on kiinteä hinta, niin se on vähän sellainen arvaus, että jos sä, sä todennäköisesti oot niinku alta altavastaajana, koska nämä sähköyhtiöt kyllä osaa niinku arvioida, että mihin se sähkön hinta menee tästä eteenpäin. Ja nyt myy sitä kiinteätä hintaa sellaisella Sellaisella tota premiolla, että ne lähtökohtaisesti odottaa, että niille jää niin kuin reilusti firkkaa käteen siitä kuviosta, mutta toisaalta, koska se on kiinteä hintainen sähkösopimus, niin se myöskin antaa sulle muuta hyödykettä kuin pelkästään sitä sähköä, eli se antaa sulle mielenrauhaa, jonka takia se voi olla niin kuin perusteltu. Ja, ja sitten nämä muut on niin kuin rosvosektorin sopimuksia. Ihan rosvosektori. Ja sitä paitsi, hei, kuluttaja asiamies on jyrähtänyt näistä hybridisoppareista. Ihan vain sen takia, että kokeilkaa. Menkää sinne kattoa ja ymmärrättekö te sen logiikan? Mm. Et tiedättekö te tasan tarkkaan, mitä mun pitää tehdä, jotta mä saan tietyn hinnan? Niin tota, mä sanoin, että tässä voi käydä iso luuta vielä siinä, että oikeasti tuommoiset bännätään. Joo. Et eihän tuossa ole mitään järkeä. Niin kuin myydä ihmisille semmoista, mistä ihmiset ei ymmärrä yhtään mitään. No on, et... on koska se on helvetin kannattavaa, No, mutta joku no, rajan, sun ei joku kannata, sun nyt ei jossakin kannata ostaa sitä se on se pointti. No mutta joku raja, että täytyyhän nyt jonkun pitää kuluttajan puoltakin sitten. No pitää pitää ja, ja sitten sit on niin hyvä muistuttaa, että se pörssisähkön hinta voi tosiaan sitten mennä ihan mihin tahansa, niin kuin tuhansiin sentteihin kilowattitunnilta lyhyeltä ajalta, että, että tota, se täytyy myös ymmärtää, että sitten kun se on siellä, niin sitten on vähän niin kuin turha itkeä siitä asiasta, että, että et se, se, vaan se kuuluu niin kuin siihen niin kuin homma, homman kuvioon, mutta tota, Ee, mutta tota, todennäköisesti pitkässä juoksussa, niin sähän maksat sitä hintaa, mitä se on. Joo. Et, et siellä ei ole kukaan niinku vetämässä siltä välistä. Ja sitten vielä ehkä viimeisenä pointtina, niin tota se on hyvä, missä sä voit vertailla, kun sä pistät sen oman kulutuksen siihen, että mikä on sulle paras. Hmm. Se mikä on trendi kanssa, että tota kaikki sähköfirmat, ne on nostanut aika paljon kuukausimaksuja viime aikoina. Ja. Ennen oli semmoinen ehkä 2-3G kuussa semmoinen normaali kuukausimaksu, nyt ne on siinä nelosen ja kutosen välillä helposti jo sitten, niin niitäkin yritetään uittaa siinä, kun ihmiset katsoo vaan sitä kilowattiperusteista hintaa, Jaa. mutta se kuukausimaksu tulee joka tapauksessa siihen päälle sitten, että siihen ei niin paljon kiinnitä huomiota. Joo, näin. Joo, -o. sitten ehkä vielä semmoinen tota vinkki vinkki taloyhtiölle, kun kaikkihan on niinku tekemässä tällä hetkellä isoja investointeja siihen, että tota, et sähköautoja voi ladata siellä. Niin. Nyt kun tässä puhuttiin tästä kapasiteettirajoituksesta, niin sen se lähimuuntajat on se ongelma. Eli voi olla, että siellä on muutkin taloyhtiöt samalla kadulla miettiä, että hei mekin halutaan tehdä tämä. Kannattaako sulla eka? Niin, niin. Siihen voi saada jopa vielä tukia, että teet nytten, niin saat jonkun verran niin investointitukea, että se tehdään. Niin. Mutta siinä on semmoinen homma, kun se eka tekee, niin sen jälkeen niille lopuille myydään ei oota, ei onnistu. Tämä vaatisi nyt sen uuden investoinnin tällä alueella, tämä niin sinne pitäisi tuoda sitä uutta reidenpaksusta piuhaa niin. sinne alueelle, jotta se voidaan siellä alueellisesti sit jakaa niin. eteenpäin. Eli tässäkin on vähän ne nopeat hitaat. Eli se voi olla, että teidän yhtiö pystyy tekemään sen vielä se investoinnin. Viereinen yhtiö sanotaan, että palata asiaan 50 vuoden kuluttua. Hmm. Siis tyhjästä on vaikea nyhjästä. Jos sitä hmm. ei ole, niin sitä ei nyhjästä. Noniin. Mutta hei, me halutaan totta kai palautetta, että mitä tämä sähkön hinta mitä mieltä jäi nyt sanomatta tästä? Mihin pitäisi niinku teidän mielestä kiinnittää huomiota? Joo. Onko tämä otettu nyt kattavasti tämä seuraava talvi haltuun? Mikä Tiktobox pitää vielä <laughs> niin. ja, ja tota, Sanotaanko vielä tässä, että, että kun tässä alussa todettiin, että, että niinku voimalakapasiteettia ydinvoimaa, tuulivoimaa, aurinkovoimaa, näyttäisi nyt olevan paljon enemmän, niin siitä niin seuraavaa talveen mentäessä, niin, niin tutkimus, öö, mikä tämä PTT. Laitos, tutkimuslaitos. Öö, no, okei, okay, anyways, niin oli tutkinut tätä asiaa ja laskenut, että tässä, tässä niin kun talveen mentäessä, niin niin keskiverto perheellinen ö, omakotitalon sähkö ö, tota noin, niin kustannukset saattaa nousta 12 prosentilla, mikä mun mielestä kuulostaa aika hurjalta. Ja nehän on niin siis kääntänyt näitä kiviä enemmän kuin me. Et, et, et siis jonkun niin kyllä niin selkeästi niin sähkön hinnan nousupainetta on olemassa ja odotuksissa talveen mentäessä. Niin, eli jos muistatte, kun ollaan inflaatiosta paljon puhuttu, niin inflaatiokorissa tämä sähkökomponentti, niin tähän nousee niinku kovempaa kuin se inflaatio Juuri näin. Ja, ja, sitten vielä sellaiset viimeiset terveiset, että jos, jos on niinku taloyhtiö, on, on tota, teollisuuspohatta, kuntapäättäjä, mikä ikinä, niin jos teillä ei ole sellaista niin kuin, ö, tilausta vetämässä VTTlle sellaiselle ydinreaktorille, minkä, minkä, muun muassa tämä Ville Tulkki, josta, joka oli yhdessä jaksossa mukana tässä raportissakin aikaisemmin, niin on keittänyt, niin, niin tota, se kannattaisi laittaa vetämään nyt. Ja sitten jos VTTltä tulee jo, että mehän myydään ja, ja tota, ei tässä mitään, mutta tota, täytyy saada tämä tyyppihyväksyntä pää, niin kuin, hoidettua pois alta ekaksi ennen kuin me saadaan myytyä, niin sitten se katse pitää suuntaa eduskuntaan ja sinne pitää laittaa jokaiselle kansanedustajalle ainakin viisi sähköpostia per nuppi, että nyt nyt piruviekköön uudet asetukset pöytään niin, me saadaan tyypin hyväksynnällä niin tällaisia niin pienyhden reaktoreita otettua jo, käyttöön ja joka... takapihalle niin kuin, ainakin kuusi kappaletta riviä. No vähintään. Joo, näillä mennään. Joo. Ei muuta kuin hei, kohti ensi viikkoa, niin ei muuta kuin sitten tota, palautetta hästä rahapori, rahapori ja nuude.fi. Savumerkit. faksit. Faksit, faksit. Hei, me itse asiassa tarvitsimme saada faksilla palautetta. Niin Joo. tota, me saatiin yksi faksi, joka tuli sähköpostilla. <laughs> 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 et sekin on näköjään vaihtoehto. niin, kohti ensi viikkoa. moi. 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 Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, että et saa sijoittamia sivaroja takaisin.